Hello ja tervetuloa uuteen videoon. Meillä on tänään täällä 4 spesiaalivierasta. Blind Channel, ketkä on voittanut just uuden musiikin kilpailun, lähtee edustamaan Suomea Euroviisuihin. Tervetuloa. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Haluatteko te esitellä ensin itsenne? Moi, mä oon Joonas. Mä soitan kitaraa bändissä. Mä oon Aleksi, mä soitan sampleja ja perkussioita bändissä. Mä oon Joel, mä laulan bändissä. Mä oon Niko, mä oon myös laulaja ja me ollaan itse asiassa kaikki 4 Blind Channelin biisinkirjoittajia. Hei, teillä on tosi pitkä ura takana, niin mikä on teille tärkeintä musiikin luomisessa? Varmaan semmonen niinku yhteisen vision toteuttaminen ja maailman vallottaminen ilman kompromisseja. Joo, kyllä meillä on tosi erilaiset musiikilliset taustat, niin tää on silleen mahtava juttu, että silleen me pystytään kaikki ne tuomaan yhteen soundiin ja musta tuntuu, että siitä tulee jotenkin tosi spesiaali juttu. Jep, se on just kun saadaan tehdä tällä porukalla, että se on se suurin suola tässä jutussa. Keikkojen lisäksi niin on se biisin kirjoitus. Me itse asiassa eilen angstattiin siitä, kun me ei olla pitkään aikaan päässyt tekemään biisiä. Me ei olla ehitty tässä nyt. Tässä on ollut kaikkea muuta, niin paljon on odotettu, että päästäisiin taas tällä porukalla niin tekemään, koska mulla on ollut semmoinen ajatus, että biisi ei ole koskaan niin hyvä kuin sillä hetkellä, kun se syntyy. Onneksi olkoon ensinnäkin voitosta. Kiitos. Millaisia odotuksia teillä on Euroviisuja kohtaan? Kuitenkin tosi iso kilpailu kyseessä. Musta tuntuu, että me ei olla silleen mietitty kyllä todellakaan liikaa silleen, että tää koko UMK oli semmonen hetkettäinen ajatus silleen, että okei, että mitä me tehdään, ja me ollaan tykätty tehdä semmosia vähän hullumpia juttuja. Sitten me päätettiin, että no maailmantilanne on tää, että miksei me voitais lähteä TV:seen. Että joku sanoi, että bändin maine voi kärsiä siinä, mutta ei meitä semmonen varsinaisesti kiinnosta sille, että me tehdään mitä me halutaan ja mennään eteenpäin. Joo, kyllä me silleen, ei mietitä liikaa noita, että se on silleen, meillä on niin omanlainen juttu, että niin se riittää varmasti kyllä ihan tosi pitkälle. Kyllä, ja toki siis silleen Euroviisut itsessään on se maailman suurimpia musiikkitapahtumia, ja me tavallaan ollaan nyt tämmönen Suomen A-maajoukkue, joka lähtee tätä maata edustaa, että lähdetään totta kai sillä asenteella, että kultaa otetaan. Ja Euroviisun arvoihin kuuluu vahvasti tämmönen, että yhdistetään ihmisiä musiikin avulla, mutta meidän ajatus oli tuoda sinne jotain tämmöistä uudenlaista, että yhdistetään myös sitten niitä ihmisiä, jotka on joskus tuntenut, että ei kuulu joukkoon, tämmöisiä jäänyt ulkopuolelle tai on jotakin negatiivisia fiiliksiä itsestä tai tämmöisiä, niin se meidän sanoma, mikä me haluttiin viedä sinne, oli se, että tervetuloa pimeälle puolelle, että sinne saa kaikki tulla. Ja se on ollut tosi siistiä. Musta tuntuu, että jengi on tosi paljon saanut koppia siitä meidän ajatuksesta, millä me lähdetään sinne Rotterdamiin. Onko teillä ikinä paineita tavallaan sen suhteen, että totta kai te haluatte, että se täydellinen veto tapahtuu nimenomaan siinä tilanteessa, kun se täytyy esittää. Niin tuleeko se mukana lisäpaineita, että silloin on pakko onnistua? Mun mielestä siinä ei ole, koska meillä on ollut alusta asti mentaliteetti, että esiinnytään me 5 ihmiselle tai 5 000 ihmiselle, niin aina on pakko vetää täysiä, koska jos siellä on ne 5 ihmistä, niin sit se homma vedetään hyvällä tavalla läskiksi, että ne 5 ihmistä saa siitä jotain, ja kun ne 5 ihmistä saa siitä jotain, niin me saadaan siitä jotain, ja sana leviää. Ja sama mentaliteetti mun mielestä koskee tätä. Jep, siis me ollaan 8 vuodessa, mitä me ollaan yhdessä tehty, niin saavutettu semmoinen, että meidän showt on aika tasalaatuisia. Että se ihan sama milloin hyvässä lavalla. Mielessä. Siis niin hyvässä mielessä. Että ei missään nimessä ympäripyöreitä ja tylsiä, vaan silleen, mutta se, että se energiamäärä on vakio. Että kun lavalle mennään, niin lavalla tehdään just se, mitä lavalla tehdään. Toki siellä nyt siis saattaa keikalla tapahtua ihan mitä tahansa silleen niin. Mutta se tekee keikoista, jos se live-musa on parasta, niin siellä voi sattua totta. ihan mitä vaan. Se tekee jokaisesta esiintymisestä niin ainutlaatuisen. Niin. Just näin. Se on tosi aitoa siten. Nimenomaan. Mites tää teidän Dark Side-biisi, niin miten se on saanut alkunsa? Se oli vähän sellainen niinku, just kun alkoi tää koronapandemia, niin meillä tuli semmonen niinku vähän ehkä ahdistunut fiilis siitä, että kun kaikki keikat meni ja me niinku unelmassa laitettiin semmoseen blenderiin ja murskaameen. Ja sit me alettiin miettiä, että tähän täytyy tää meidän turhautunut fiilis johonkin purkaa. Ja kun ei ollut mitään muuta vaihtoehtoja kuin tähän musaan, niin sitten tehtiin just tollanen niinku biisi, joka on periaatteessa niinku anthem semmoselle niinku bileille pimeydessä. Että sä voit vailaa vaikka olisikin silleen paha fiilis jostain asiasta. Ja me haluttiin nostaa keskisormet ilmaan ja huutaa, ja se breakthrough oli ehkä siinä, että me hoksattiin, että vitsi, että moni ihminen tuntee samalla tavalla. Ja silleen, että tehdään biisi, tämä oli vielä ennen mitään UMK-juttuja tai mitään, että tehdään biisi kaikille niille, että me voidaan sitten, kun tästä kaikesta on selvitty. Se biisihan on kirjoitettu niin esitettäväksi yleisön kanssa, koska siellä on tämmönen juttu, niin sitten me halutaan 1000 ihmiset meidän kanssa sit keikoille tekemään sitä, sillä tehdään, niin tehdään yhdessä. Ja se oli se juttu siinä, ja sitten me mietittiin, että vitsi, että
saa nähdä, että hiffaako jengi tän jutun. Et se on helppo ajatella, jos kuulee vaan keskisormi, niin joku on silleen, ei minä en tykkää keskisormista ja laittaa sen pois. Mutta jos ne oikeasti kuuntelee ne sanat, kuulee sen sanoman, mitä sillä haetaan, niin se on jotain niinku aika yhdistävää ja siistiä. Ja tähän mennessä, mitä ollaan seurattu reaktioita ja miten ton biisin julkaisun jälkeen on kaikkea tapahtunut, niin väitän, että jengi sai kiinni, mitä sillä biisillä haettiin. Oliko tästä biisistä monta eri versiota ennen kuin se julkaistiin? Miettikö te ees taas sillä, että kunnes se oli täydellinen, vai oliko tämä vähän niin kuin semmoinen, että kerralla purkkiin? Oli tosi monta versiota ja sitten kyllä mä muistan jossain vaiheessa olin silleen, että mitä me tähän nyt silleen keksitään. Ja no sit varmasti yksi mikä oli ratkaiseva tekijä, että sit me Aleksi liittyi bändiin uutena jäsenenä tuossa alkusyksystä ja loppukesästä ja sitten me alettiin, että okei, no tää on se biisi, mikä me nyt tehdään ensimmäisenä purkkiin, niin sitten jotenkin siinä oli uudet korvat saman tien ja sitten yhtäkkiä me ratkaistiin se ja sitten me oltiin silleen, että tässä se on. Joo, kyllä mulla on varmaan ties kuinka monta versioa tästä biisistä koneella, varmaan joku 20. Mutta me puhuttiin sitä, että me halutaan, että se on täydellinen meidän mielestä ja että se on just sitä tavallaan. Silleen, että sit kun me lähetetään se valmis biisi eteenpäin, niin me voidaan olla silleen, että tää on me. Ja kyllä mä luulen, että näin pääsi käymään nyt. Hei, sit päästään Ankkalinna-kysymyksiin. Eli siis mä haluaisin kysyä teiltä, että mihin niin hahmoon te samaistutte eniten? Roope Ankka. Miksi Roope Ankka? Mä en tiedä muita hahmoja. On niin paljon massia. Se on ollut se sun lemppari sillä aina. No joo, mä jotenkin haluaisin istua semmosen rahavuoron päällä. Eikö se istu semmosen? Eikö se ui siellä? Se ui siellä? Se ui rahassa, mitä me tehdään ensi vuonna. Just näin, hyvä asenne. Mussa varmaan on semmoista Akun ja Touhon sekoitusta silleen, että Ainakin ulkonäöllisesti. Eikö mä oon ihan samannäköisiä? Voidaan mennä vierekkäin. Meidän rumpali Tommi, joka ei tänään päässyt, niin se on ehdottomasti yksi näistä Karhukoplan jäsenistä. Joo, laittaa aurinkolasit päähän, niin näyttää ihan sama. Ja mussa ja Aleksissa ja Ollissa meissä olisi semmonen tupu hupu lupu juttu, niin going on. Mutta Joonas tekee ihan ylivoimaisen Aku Ankka äänen, niin se voittaa kyllä siinä. No niin, anna nyt. Jos te esiintyisitte Ankkalinassa, niin kuka olisi teidän suurin fani siellä? Kuka olisi siellä eturivissä hyppimässä? Se on se mikä se on se Millan magiapäivä? Niin, kyllä siellä olisi varmaan niin Iinekset ja Millat ja Minni-hiiret, kaikki naiset toivottavasti siellä eturivissä. Niin. Entäs jos te saisitte lähettää jonkun ankkalinalaisen Euroviisuihin, niin kuka se olisi? Olisi se Karhukopla varmaan, mikä täällä se on semmoinen niin pahojen poikien bändi. Jep. Sen mä kyllä haluaisin nähdä. Kyllä. Ja sit vielä, että hei, minkälaisen kappaleen Aku Ankka tekisi Euroviisuihin, jos se lähtisi? Kyllä mä luulen, että se on joku semmoinen suuremmoinen, maailman suurempi rakkauslaulu varmasti, minkä se Aku sinne lähettäisi. Mikä me mietittiin titlejä, että esimerkiksi niinku DUC, Darkside olisi tosi kova. Darkside olisi tosi kova. Kyllä. Tämä minuutti alkaa nyt. Yes. Nyt tulee kuinka pitkä aika minuutti on? Mä koitan piirtää nyt sen meidän Euroviisu-edustajasta tai yhtä niistä Karhukaplan jäsenistä. Mä en muista yhtään ikävä kyllä, että miltä ne näytti, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Miten Aku Ankan kaula muodostuu? Eikä. Tää on ihan hirveä. Millaiset korvat Aku Ankalla? Mä en uskalla katsoa taakse. 4, 3, 2, 1. No niin, No mä koitin piirtää tämän meidän äsken valitseman Ankkaviisu-edustajan yhden jäsenen, eli Karhukoplan jäsenen, mutta mä en oikein muistanut miltä se näyttää, niin siitä tuli tällainen. Mä uskon, että toi silmänsuojus saattaa olla oikein, mutta muuten on kyllä vähän sinne päin. Mä piirsin tämmösen metalliankan. Oot silmämeikit ja liekkihiukset ja sit se... Entisenä Aku Ankan myyjänä mun on pakko, että kuvataiteen lahjat ei nyt mätsää, mutta tää on mun näkemys Aku Ankasta, mutta... Mulla on tämmönen... Se on aika samaa sarjaa edelleen. Silloin myös hieno tämmönen Blind Channel-paita. Logo myös piirretty mukaan, kato. Se on yritetty piirtää. Kyllä. Taideteos.